meidän kerho. Ei ole mitään syytä valittaa olosuhteita. Että tietenkin tässä normaali prosessi kauteen valmistautumisessa etenee ja näissä olosuhteissahan se on tietenkin hieno sitä jatkaa ja ollaan päässyt tuota halliolosuhteista ulos ja jatketaan sitä normaalia prosessia, mikä tässä on talvella jo käynnistetty. No toisaalta samat rutiinit jatkuu, mutta totta kai täällä täytyy ottaa olosuhteet huomioon ja huomioidaan harjoittelussa se, että ollaan nyt ulkona, eli välillä paistaa, välillä vähän tuulee, välillä saattaa tulla vähän vettäkin niskaan, mutta se on sitä jalkapalloa ulkona. Ja totta kai tähän ruohoon tutustuminen ja tottuminen on taas oma prosessinsa, kuinka pallo käyttäytyy ruoholla, kuinka syötät ruoholla, kuinka palloja otetaan puolustussuuntaan kiinni, kun pallot tulee sen ruohon kautta. Ja monet tämmöiset niin kuin olosuuden jutut pitää huomioida tekemisessä. Ilmapiiri on loistava, että ei mitään, että jokainen tukee toista ja semmoinen niin kuin hyvin ammattimainen ote tekemiseen. Keskittyminen oleellisiin asioihin on hyvällä tasolla ja ei mitään ongelmia. Hyvä niin kuin tehdä töitä tässä porukassa. Tosi hienoa, että on tällainen mahdollisuus ollut, että ollaan päästy. Että harva joukkue Suomessa on mahdollisuus tällaiseen, niin ihan mahtavaa, että ollaan päästy tänne ja nyt täytyy vaan ottaa koko viikossa kaikki mahdollinen irti. Tämä on tosiaan ihan loistava tämä Nurmi, että ei voi hirveästi valittaa, että ihan kuin Sametilla pelaisi. Että tietysti tuollaisia jotain matalia pomppupalloja tai jotain, niin ne ei välttämättä ihan pomppaa silleen kuin mitä hallissa. Että ne tulee vähän suoremmin ja sitten syötöt tietty mitä itse antaa, niin nekään ei lähde pomppia silleen, että ehkä saattaa jopa itsekin syöttää yhden syötön omille tai jotain. Joo, Jori on mulla aikaisemmin tosiaan tuolta nuorisomaajoukkueen ympyröistä tuttu, että ollaan vanhoja tuttuja kyllä ja muutenkin tosi hienosti joukkue ottanut vastaan ja pikkuhiljaa jätkät rupeaa ymmärtämään mun vitsejänikin, että sekin on ihan hieno homma, että siinä menee aina omaa aikansa, mutta nyt saa olla sitten ihan rauhassa oma itsensä, että ei katsota enää alta lipaa.